meitä on muutama sellainen, sanotaan, lähes kylähulluja. Eihän täällä tervejärkinen voisi olla joka päivä täällä mäessä. Että kyllä tässä jotain sellaista niin kuin sydämensä myynyt tälle lajille, kun on, niin se on silloin, ei sille voi mitään. Tuolta kun lähdetään Myllypurosta, siinä oli Vartiokylässä oli mäki, sitten oli Herttoniemessä oli mäki, Roihuvuoressa oli mäki, siellä on ne betonipilarit edelleen paikallaan, mutta ei mitään muuta. Pihlajamäessä oli mäki Maunossa. 20 mäkeä oli Helsingissä. Ne vanhat mäet, jotka täällä on olleet, niin kun ne 70-luvulla ja sen jälkeen rupesivat lahoamaan ja rapistumaan, ne purettiin pois. Niitä ei korjattu enää. Niin sehän on just, jos joku tähän lajiin innostuu, niin sillä ei ole muuta paikkaa kuin tänne. Et sen takia tämä yritetään pitää kunnossa, että jos niitä poikia tulisi. Ehdin hypätä sellaisen 68 vuotta itse aktiivisesti, että enemmän mikään huippuhyppäjä koskaan ole ollut, mutta nyt veteraanikisojen aikana olen pärjännyt jo aika hyvin omasta mielestäni tuolla maailmalla. Mä viime vuonna syksyllä kaaduin otsaluulleni tuolla Montussa ja olin yön sairaalassa, niin sitten me sovittiin vaimon kanssa, että hänen ei tarvitse pelätä, enkä mä hyppää enää sitten, että mä ajattelin, että mä lopetan sen, koska se on jossain vaiheessa, se on lopetettava kuitenkin. Aivotäräys tuli, mutta ei meillä onneksi mitään muuta tuli. Mä oon ollut täällä mäellä vaan ja katson, kun toiset hyppäävät. Yrittänyt antaa parhaani mukaan neuvoja sellaisia, kun mä osaan antaa niitä neuvoja. Ja kyllä mä noiden pikkupoikien mukanakin on vähän ollut. Että meillä on pari oikein hyvää junnua. Toinen on 8-vuotias ja toinen on 13-vuotias. Ne ovat ihan Suomen hyvää luokkaa. Että niitä yritetään nyt. Ja sitten täytyy, kun aika tulee sellainen, että tämäkin jää pieneksi, ruveta käyttämään Lahdessa. Mutta sitä ei tiedä, onko meistä enää käyttäjiksi. Me ollaan yritetty isompaa mäkeä saada tänne, mutta se on toivotonta. Meille sanotaan aina vaan liikuntaviraston puolelta, joka on niin kaupunkielin tähän paikkaan nähden, niin siellä sanotaan, että teillä on niin vähän harrastajia. Tämä on yksilölaji ja ei täällä massaa voi verrata ensinkään niin kuin jalkapalloon tai jääkiekkoon tätä lajia, että ei täällä koskaan sellaisia henkilömääriä tule olemaan. Onko se tosiaan, ihmettelee, että voiko olla tosiaan näin, että toista miljoonaa ihmistä pienellä alueella on ja näin pieni porukka on täällä, eikä sitten niistä pienistäkään, vähistäkään vielä ei ole kukaan tule hyppäämään, vaikka on kuinka hieno keli, niin on se vähän turhauttavaa tulla tänne silloin. Tänä syksynä tehtiin justiin joku kuntotarkastus. En ole kuullut raporttia siitä, että miksi se luokiteltiin. Onko se siinä vaiheessa jo, että se on laho, että se pitää purkaa, vai vieläkö se kestää, että siitä se on kiinni koko tämä touhu. Se on 62 rakennettu tuo runko, että kyllä se rupeaa olemaan jo aika iäkäs.
on sille tekohengitystä kyllä annettu, että korjattu aina silloin tällöin. Laitettu tukiparruja sinne uusia ja pultattu kiinni niitä vanhoja. Ja, että kyllä siinä mielessä kyllä kaupunkiliikuntavirasto on yrittänyt hoitaa sitä hommaa. Seuran vetäjät, jotta tässä ollaan, niin me ollaan toinen jalka haudassa ja toinen haudan partaalla jo. Ja ei tässä jaksa enää hirveästi touhuta näiden kanssa, puhumattakaan siitä, että lähtisi jotain pikkupoikien perään katsomaan, koska se vie sitten aikaa hirveän paljon. Ja sitten kuitenkin ne mäenlaitot on vielä kun laitettava. Kyllä se on seuratoiminnasta kiinni siinä mielessä, että tarvitsisi saada niitä, jotka on sydämensä myyneet tälle lajille, niitä ne mäen kupeeseen. Tämä loppuu tämä touhu. Ei siitä mitään muuta seuraamista ole.